podcast. Tervetuloa YouTube-puolelta. Maximus 85 seuraa vuoros Advance Stronghold. Yllätys, yllätys. Ollaan Gun-tiimissä. Ja no, vastustaja ei vielä tiedä, että tiedetään olla viisaampia 15 sekunnin päästä. Ja tervetuloa myös Twitchin puolelta. On tässä samaan aikaan päällä. Ja mitä sitä sen kummempaa? Lähdetään peli. Teamspeakkiin he eivät antaneet, niin joudun olemaan pois sieltä. Mutta katsotaan, jos saadaan pelien välissä. Tai voi olla. Onhan siinä aina mahdollisuus, että heille tulee omia klaanin jäseniä paikalle. Niin joudutaan antaa tilaa. Totta kai me ymmärretään tämä asia. Mutta siitä lähtee. Taas ketä siellä nyt tulee? Psykoskuodi. Okei. Okay. Tässä nämä on? No, tsekkiläisiä ja vastas on Puolaa. Muutama todennäköisesti, ketä on vaihtanut vaan lipu. Lipun joksikin muuksi. Okei. Okay. Tässä onko tää äijil kamoja? Eipä oikein, eipä oikein. Tosta puuttuu. Okei, mennään yli. Alustavasti sanoisin, voitte tekin siellä Twitchin puolella katsoa, mitä mieltä ootte, kumpi ennakkosuosikki. Okei, ketä sen mahto pingat tonne? Siis nyt en pysy kärryllä, mitä hän mahtaa nyt tarkoittaa? Se oli varmaan jonkun medikan tai... Tuon menee yksi Wizard ja Grille. Mäkään jää kyllä Sputniken kanssa. Sori vaan Sputnike, mutta... Mä en nyt sun kanssa jää sillä puolella. Nyt mä voin tulla kyllä sillä puolella, vaikka toi porukka on tossa, niin... pitämään tota hull downia. No ei kat kuulla taapeella. Vähän spottia, jahan sieltä tätä. Nyt vielä kun noi siirtyy tonne, niin meikäläinen hyppää tänne yhden eteenpäin. Koska nuo pääsee tuolta muuten lätkyttää aika pahaa jälkeen. Grille jääkö sitten taustalla. Ja ei jäänytkään taustalla tukemaan noita Wizardia issiä. Mua on kyllä saanut ne hyvät cooldownit. Ne sieltä alkaa satelemaan. Täytyy kyllä pistää hiittiä putkeen. Ei vielä tää puulla, mutta... Tarkoitti, mä jäin liian pitkäksi aikaa, olis... No niin, täältä 260 AP-kullalla. Mä en ollut lainkaan varma, että nämä nyt puskee yli. Ymmärrän tosta niinku tukihommat. Kyllä, mutta mä en ymmärrä niinku koko voimaa. Siinä vähän niinku jää alta vastaajaksi mun mielestä. Mutta vihollinen oikeastaan sitten... No jos se menisi isoilla numeroilla, niin sitten ehkä.
Saisi sitten suoraan noin pienet numerot haltuun. Mut jos niin käytellään pikkunumeroita tulee, niin sittenhän se on niin huono. Huono asia se, tai sitten siellä tarvitsisi ykköslinjan, se oli just ne joku vaikka kolme störviä. No en silti ollut huonoimmasta päästä. Näköjään. Ja sieltä löytyi pättiö. GC, kahden arti. Jos he hyökkää. Okei. Okay. Airfieldis. Eteläpohjana, okei. Maussi. Okei, nyt varmaan tulee meikäläisen lähtö. Type 5, ei tätä eka häkkiä, type 5. Koska tuli klaanipelaaja, jos saatais vielä jäädä tänne. Okei, sehän hyppäs pois. Selvä se. Saadaan pelata toinen peli. Mitäs täällä oli juu karttoina? Täällä on Airfield, Defi, seuraavaksi Ruinberg ja Abbe. Vähän kuulostaa äkkiä. Loput pelit type 5. Hyökkäyspuoli. Airfield. No ilman muuta, totta kai. Sitten on Porokorva, ihan kun sitäkään ei nyt äsken pelattu. Ja Westfield. No Westfield voi olla kyllä mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen projekti. Olisiko näin nyt saa hinkattua nuo loput vaunut tosta? No yksi STRV. Pari maussia, pari superkonkaa. No olis ne nyt mahtais. Jäisköhän superkonkat peissiin? Koska toisen artin varmaan täytyy olla etelässä. Störvi voisi olla ehkä J9:ssä. Ja sulla on oikein rypykkä koko vapaa viikko. No kyllä kelpaa. Meikäläisen 2 työpäivää ollut takana. Niin loppui jo tähän työkiertoon. Semmoiset päivät ollut, että huhhuh. Se on tätä loppuvuoden huumaa, kun täytyy kaikki väkisin vetää täysin läpi, että tuo on varmaan störviä arti. Olisiko tohon hevit? Tuo on varmaan type 5 parit siinä. Mene nyt Thomas siitä. Toinen kartta 2108. Ykköskuodi vastaa näköjään itse asiassa meiltä joku vaihto sen toisen artin pois ja me lähdettiin yhdellä. Vastustaja lähti kahdella. Heillä on kyllä aika paljon toi medikka puoleinen. Uskoisin vähän rantapuskua. Pidän sitä erittäin todennäköisenä. Laitetaan tuossa nyt noin puut, niin niitä ei tuu sit kukaan kaataneeksi myöhemmin. No, kiitos blogista. Francesco. Ja sit sieltä tulee varmaan ne GC-artin plässi tohon. Noin. Paitsi että se oli GVE.
Horjoppia. Mä en viitti ampua ne puskien läpi. No. Burn! Baby burn, automaattisammuttuna. Ei kerkeä toista. Kyllä mun mielestä kannattaisi nyt reagoida. Siinä on hienot kamo. Siinä on kyllä oikeasti hienot. Mä voin kyllä sanoa tommoinen, että mäkin kyllä haluan. Mä taidaan oikeasti mennä vaan nyt sitä peissiä kattoo. Toi E3 on ammu monta. Tuo pätti taas voi olla. Hello, Rads. How are you doing? Any advances, games? And I download that your E50M replay. So maybe I use it. That 907. I believe that he is still in our side. We have so many heavies in middle, so I can go scouting. I'm fine, yeah, my clan is doing so, but I prefer watching in the stream, and thanks by the way, Tripler. Is from my dad. Okay, täällä se oli. Here he is. Nice. E3. Well, this game is almost over. Mitä ketä siellä nyt? No, STRV lähtee hakemaan Arteja pois sieltä. Okei, molemmat Artit oli täällä. Kumpi saa? Kyllä se Arti varmaan saa, jos vansottina lähtee. No nyt ainakin. Niin, lähtiässä sieltä. Toinen Arti on varmaan tuossa. Ei ollut. Mutta ei se kauhean pitkä, kun se ampui täältä.
Kukas täällä? Tuolla ei. Ampu toho, elikäs. Olisiko tuolle juu? STR toimii niinku scouttina. Do the old scouting role. Toinen peli, toinen voitto. Psykoskuodia vastaan. Pikkasen on tää Ganilla tämä heikohkoa. Tää niinku torviukkojen apu, neuvo, mihin mennään, mitä tehdään. Okei, voidaan ehkä seurata muita, mutta mitä ne on niinku yllätys, mikäs kartta? Pidetään me nyt type 5. Niin tuo. Aika monella muulla on semmoista kumminkin, että mikä vaunu otat, niin kuin esimerkiksi tässä vaikka sit chatissa. Ja mitä tehdään yömässä. Kato, nyt on aika hyvä kategoria, näyttäisi suomalaisiakin olevan striimauksen puolella. Jaha, olet suorittanut 3 saavutusta. Kellon tarkasti ja 2 kappaletta muita. No niin. Porokorva and last one Westfield. Ei näistäkään nähnyt, että kumpi puoli se olisi etukäteen. Ei edes Defi puolella. Yksi, kaksi, kolme. 4, 5. I just watched your video in AX against Nost. A nice one. Nyt mun täytyy... I need to check. Oh, it's... What really I released today. Millaista toi oli? Toi oli Twitch-lähetys silloin. Siitä on varmaan 10 päivää. And thanks. Thanks, Rats. I hope it wasn't too long. That. Oh, 51 minutes. Nothing more. I remember it was over 90 minutes. Second time airfield. Okei, mitäs ne on nyt vaihtanut? Pari 50 per tapa, 3 typeä. Eikö niillä ollut 2 typeä viimeksi? Oliko edes Perttoja lainkaan? Ne otti vähän hevimmän lineupin. Mut he on nyt myös niinku puolustamassakin. Niin tässä nyt pingaan. C4, D4, C4, C7, okei. D4, C4. E5, G5, H5, E6. Koitan nyt tosta sit päätellä. Tää nyt viimeistä oli varmaan heveillä. Unikun kypärä. Wizardit vetää. No olisikohan
puolet visardeista, vai voisiko olla enemmänkin, painaa tonne. Sitten ne vetäisi type vitoset toho. Semmonen vanhana ja sieltä tulee niinku kauimmainen type. Mut varmaan se, että visardit tulisi kylkeä. Ellei ne olisi splitannut visardeja. No nyt tuli artikuulasi. Ne on kyllä kaikki kolme typeäsin. Puksuttaa menemään. Niillä on nytkin niillä on 4 medikkaa. No okei, meillä on 3 pättiä tuolla alhaalla. 1 arti niillä. Vai... Miksi tässä nyt pakitetaan? Meidän hyökkäys. Tai joku... Joku special pläni tässä jutussa. Okei. Vai jääks ne niinku odottamaan, jos he niinku psykoskuodi puskee niinku päälle. Se kuulla ennen tota siis puskaa. Siellähän voisi olla kumminkin joku yksittäinen vai 907. En tiedä, täältä en kyllä nähnyt mun mielestä räjähdystä. Osakaan en nähnyt räjähdystua. Mut ei sen, en tiedä tarkoittaako se mitään, koska me ollaan Vievrentsin ulkopuolella. Rutliini, katsotaan, tarkistetaan, on se kanin. Kanin miehiä tuo Rutliini. Mä sanoisin, että tuohon homma haltuu. Tässä ei ole niinku, kyllä se pingailee karttaa, mutta tässä ei ole niinku häneltä semmoista niinku... Okei, 2 maussia siirtyy. Siirtyy tuolta keskelle. Käytti bombardmentsit tohon hommaan. Meillä on nyt tuolla alhaalla noin pätit pitäis nyt ei haastaa enää siellä. Koska niitä on vaan yksinkertaisesti enemmän. Tietysti jos visari toi väärällä puolella, niin sitten on asia erikseen.
vaan ton kaveri eteen. No ammutaan sit kaikki eri. One is capping and well, maybe I go with another heavy Type 5 heavy. What's that? Saa resettiä ja meikäläinen ottaa täältä 50 perttaa vähän niinku vastaan. Okei, okay, se. Nice. Thank you Arti. Kiitoksia Arti. Kerrankin siitäkin jotain hyötyy näissä peleissä. Vähän väärin sanottu, on sit aina ollut. Mä en oikein. Nyt on vähän mennyt tällä, kun on muuttunut tämä systeemi. Artit heikommaksi. Kyllä ne nyt saa jotain tehtyä. Jotain. Vanhoi hyviä muistoja siitä hyvästä ajasta, mutta vielä. Se on kumminkin samanlainen toiminta. Siihen kolme käppiä. Yksi hitaimmista, että en tiedä, hän olisi ehkä voinut kuluttaa tuota aikaa, kun siinä oli alle minuutti. Mutta päätti päättää päivänsä. Okei. Sitten seuraava. Let's see what's coming next. 3200. 28 7 kuulalla. Okei, muutkaan ei olisi kerinyt niinkään paljon ampua. Moro vaan, pastori. Mikäs tässä vähän advanceri pyöritellään tässä menemään jo. Mitäs he nyt, tää on meidän höyki. Olisiko mitään törtty? Sieltä tuli ainakin grillejä tarjoa. Olisiko törtty mitään? Toinen teille, 263. Molemmat gunista. Death Star. Meillä on sama vielä eteläpuoli. Millais pastori itellä? Niin kun sulla oli se pieni tauko siinä muistaakseni meneillään. Pistetään toi. No nyt 3, 263 Death Star, Störtivörtti.
kortti GVE-100 ja T-100 laitti. No, ja paljon 113. Että fakalti. No, mitä sä sit haluat? Otetaan sit 113. Okei, nyt tuli TeamSpeak, mutta se on 30, mutta voidaan me nyt sinne hypätä. Disconnected. Connected. You were moved. Stefano, pri sartene, rýchle vrejte sartene. A čo tam chceš? Cokoliv, tak kde jde, vole. Sto. Já tě umlátím, ty koko. Já se selektuju. Čajsko, jako nie. Co se to tam pověs, ty vole? Vej, já jde liha lujo, meikäläisku kyllä ainakin. Mä pistän vähän tästä. Puha, triget. Teda muistaa, että olisi. En mä viitti säätää sitä tosta, koska jos se menee sitten teille liian hiljaiseksi. No riisikki no rohu. Light jede okamžitě sem někam na cestu. Bačet jede sem, druhý bačet jede sem, třetí bačet jede sem. Karu kopec, no. Tak já, kole. Které kole? Kolmest Törmbölwagen. Dobre, tak já jen dopredu. Mám posledně na to zase jistý. Tietäis, että missä kaverit to. To jsou nesla druhá kryl snipy. No, 26 pojede první, ta prostě zdechává, to je mrtvý tank, jo. Za ní vyjdu 113. O, kryl se 183 snipy. Olisiko se sniperoida, että laitti nappaa valoi? No, napad cíř nesmyslnej, že jo? Oh damn. Tak jako jsem ještě nejel. Kaže rally englanty. Tak to Marku, zkus se postupně posouvat, jestli spotneš toho lighta, co tady campí. Tak to jsem si mohl vzít, vole, E3 a vyšla by to na stejno. Já tě tam mohla dát checkie nolla. No, jenom že bys byl pomalej mrtvý. Siinä on kyllä paljon semmosia sanoja, mistä vois vähän ehkä päätellä. Dobrý, tak 26 jede první za ním 113. Doslova za ním, jak idioti za sebou. Co tam pláknu? Niin tässähän on tietysti Deadstar siinä hyvä, että se ampuu noit kupolia. No poč, Česko. Ja mä olen prvního. Čekám, že kouknu. Vaše strojka ide prvá, 113. Vole, ide to do hajzlu. Artina vystrel, a? Artina je tuto. Alebo tuto. Ottais tullu on satalaitilla sit oikeesti. Noniin. Furt jeď, furt jeď. 113 za ním. 113 musí přežít, jo, to je důležitý. A Krem, so 283. Lemming Rain, itse asiassa tää taitaa olla heidän joku... Mä pian. Taktinen veto, että 263 keulalla ja loput junana takana. Ei joo, et roikka ei saatu teet vaan. Tervetuloa. Nějaký je to stíraš tady, prostě... Sorry, jsem tak kapetika. Tak pušněte to tam. Tím to pušněte, doslova všim to pušněte. For the motherland. Za Rusko. Za Rusko, hoši. Za Rusko, okej, okay. Máme čínský tanky, za Rusko. Ale je to bude tam nevají. Ale ty nevím, ty máš čínský rád. Čau, da? What the fuck? Zabijte si tohle, zabijte si tohle. Tämä on. Ei mennä mukaan kyllä. Tämä prohra. Tosa on kyllä. Ei voi! Toinen mikä tööttää kovaan. Tos se on alevo 900. Teraz voimme dvakrát bránit rekisko. Kde za dvoma? Kde se letíš? A potom zase letíš, jak lehrám. Kde si to bylo lejko? Ne. Ne, to natáhnem. Já nechci hrát už tyhle mapy. Ale prostě budeš je hrát, protože prostě kurva mocný, že jo, nevětšinčko z kurva. Tati tom pojď se.
A já jsem to vyčetl. Tam nepůs... No, ty jak dostal ten Gukáče, ne? En tiedä, sit on Artikin kumminkin. On siinä Artis nyt se hyvä, että se pystyy ehkä stunnaamaan, Oskar, mutta... Täällä on vaan yksinkertaisesti kolme törviä ja muut, niin... Foi! Siitä on ruku protahnut, joo. Ehkä olisi pitänyt jättää sekin pois ja ottaa ihan... Ihan täys lainappia ehkä yksi pätti, yksi laitti. Tekä on merkeä, tai ehkä vaan yksi laitti. Okei. Rippiä. Laitti, joo. Mikä olisi vetänyt tuolta eka valot, että meneekö ne sä tälle puolelle, ja sitten sen jälkeen tullut vetämään tämän puskuun varten. Niin hevit kerkee mennä tänne siksi aikaa. Mutta kyllä toi voi ihan toimia, Postmetti mutta... Postmetti toi laita, Stefano. Nyt kun ollaan TeamSpeakin, nyt voisi sanoa, että pieni kielimuuri Koda. Myös. Jak cinkää prassi? No. Missä to, tämä on vole toho? Tämä on Auruten tanko, missä? Potrebuu vymienit. Mitä ei tän? Jaa, mennään takaisin Airfieldiin. Yllätys, yllätys. Mut nyt se on sen tää puolustus. Joo, okei, joo. Niin. Se on joko kaksi kertaa puolustus tai... Ei tullut paljon. 600 ja grillen oli 26, no 263 oli niinku... Se oli niinku tuo... Tekinak, tak co jinak? STRVčku určitě. Dva Conquerory určitě. Čtyři typy. 213. Okay, kde se bečete? Tartena kde? Na. Tady z té strany určitě ne. No, ta näyttää vähän eri lukemia tää. Meikäläisen kullan määrästä toi nettisivu. No heipä se haittaa, kun pelipuolella näyttää oikein. Tai liki oikeet. Joo, siksi ne voidaan Conqueroria. 21.37, elikäs hyvällä tuurilla kentällä 2. Mut tämmösen lineupilla. Airfieldi, jos ei vastustaja lähde hakemaan heti puskuun ja selkeitä niin kuin nopeita peliä, niin ei tule tapahtua enää seuraava peli enää tähän Advancediin. Mä tuon natahnut na 5 minuut aspoin. Oisimme tuon mapu už nehráli. Ne, to už nebudeme hrát nič. To bude remíza, keď to prehráme. Takže keď to vyhráme, vítězství. Siellä on kans type viittää. Ei näyttäisi oleva. Kauhean vahva pusku, ja sieltä tuli Patkerikin. Olisiko Patkeri tuohon keskikukkulaisen, mikä oli E3 tila? Stejně, Conquerory jeden sem nahoru. Červečko stejně, 113 na střed. Bečet je všichni na střed, kromě jednoho. 907 si jede asi free play na střed. Stefano, říkám, že mám Markev napichl po fialový věži. Jo, so žlutým sosákem. Ne, že tady rozbiju ty baráky zase, jo? Je 113, tady 113 mene toho kukkulan alle. Varmaan poistaa sitä heijä. Stereočko se mohlo zastavit tady na kraji a mířit sem. Kohta olis 4.10. Eikö sulla pitänyt olla pieni tauko? Vai oliko se vaan nyt pieni? Vai muistaaks mä ihan totaali väärin koko asia? Sosia? No se on vaan yksi. Kyse oli jostain toisesta. Kurpaa. To voi olla briidutsoa. No niin, sieltä. Ensimmäinen päättö pois pelistä. Joo. Mokko jo mirri tulla nahoru, ja vielä sitten ensin jo toki varlaa. Ja
sen verran ne nyt vaihtoi, eli heillä on yksi arti. Ja sekin on GVE. Eli E5. Kuinka mä oon? Mä oon tritankina strelu. Pa. LOL. No ještě jeden baťák tam střílel ze střelu. Nějaký nálet někam padá. Jo, na typy. Pokon to bylo, na typy jo. Je to vystřelený. Dobrý, jestli oni vás se jakýmkoliv způsobem začnou pušovat, tak my puštem střelem rovnou kepovat. Hej, Michal, ty jsi zabil toho baťáka, svítil ten baťák vůbec? Ne, ne, svítil tady 900. Jo, ty jsi svítil 900, jsem si to myslel. On už stál po druhé nasledku. Oh, fucking hell. Nemáme tady s těma 113, mají hlídat ten přejezd? Zdar. Ne. Oh. No to došlo, díky. Martina, prázdna. Bačata, fokus bačat. Pojď mi pomoc. Ty vole, oni mě jedou. Hej, budeme tady dole, bezota. Nikolo, trošku chod dopredu. Dobrý, se 113, pomozte nám a potom pušneme ten střed. Vy je tady zabijte, s tímhletím betem se vracej a jít na tohle. Už jít kepovat. Už jít rovnou kepovat. Ještě tady tohle. Tady tohle to. Označený VZ to. To nesmí přijet. Ale kabery glupáře, jízdí to. A ještě taky nesmí. No čert, tu leře. Další. Dal se třináctkama to zabijte prostě. Musíte to umlátit. My s tím batem jedeme toto. To dáš to na ránu. A s těma 113 zkuste chytit tady 207, pokud to bude. Okay. Skupaj se zaručit. Stefano, máš nálety? Dobrý, 113 na cap. 113 na cap. Už si použil. 907, nebo 907 já a 113 na cap. Ta druhá 113 pojede. Tak já asi, hej, já vám tady zaměstnám to tak. 907. Myslíš, že já to neprojde? My musíme zabít, ale no. Type vystřelené. Tak hej, tak to zabijem, prostě to máme. To až pípu, toisen kerran. No okej. Hoje kuule. Ano, já. Počkej, měl teď. Hoje kuule, píp. Jsi all in, jsi all in. 97 první. Co typa? Vystřelený, dobrý. To metko. To píče. Metko. LTčko. Rodinem pak něco vej, jo, zkusit takenout ten hit. Jo, tak já teď můžu hrát, jo. Tak ne, to trefnou. Dáte to vůbec tady? Možná. Tak jako ty dva jsou prokonečné, a to si třeba nemusí si to... S tím baťákem bych si mohl jít na kerné. Ne, to už dáme, to je umlátitelný. To je vyhratelný v pohodě. Já jsem jako rypnul. To je ta artina, kde prostě do mě dopíče. Hej, tady to jsem mrtvý. Mapa mi připadá jako strašně z jedné strany. Hratelná. Zabij ho! Ahoj. Zabije. Maximus už dá to, Mauze. Super, ale. Pěkně. Teraz nemám 3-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 
Wizardin pelaamaan ja silti... Nie. Sillä Wizardilla jo mitä mieltä. Ja sun ei se lisää. Ja sun ei se 4-3, tässä itse asiassa 4-4 vaihtuu, ei taida kukkaa. Ei ole vieläkään tuolla kuollut. Mä pretselen agnostikkoa. Oikeastaan varmaan tuosta uskoisin tuosta Pätilaturista kiinni. Tää on tuossa korto hetko ide, vieks. Ja niinku jätti, nyt on pian pijauvaa, kaamu. Tu nemáš na XVM-ku, tak už seš aspoň tady. Po jednou bys musel. Jälleen siellä bottina. Joo, máš, já nevím. Bossina. Já nepožívám XVM. Mitä se on, 1165 hippa jäljellä. Maximus, díky. Yes. No zas farming simulator s tím jesterovou. No tak jasný, tomu se říká farming simulator. Ano, díky. Nik, amazing. Díky za hry a zatím čau. Musím kýt.
Dáme ještě jednou. Jo. Okej, siitä tuli 22223. 1-2. Siinä on 5 peliä, 2 tappia, 3 voittoa. Airfieldit voitettiin, porokorvat hävittiin. Ei mitään. YouTuben puolella kiitoksia seurasta. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Ja jatketaan Twitchin puolella. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.